että joku tämmöinen kaatopaikka on olemassa, niin sehän on valtavan suuri. Mä muistan jotakin isoilla kaatopaikalla, sitä metaania tulee siis aivan todella paljon, voi kuvitella ne maalikonkin näkökulmasta, niin, niin tässä saadaan 30 kilowattia ulos, niin, ja jos ajatellaan sitä, ja 60 kilowattia sitä hukkalämpöenergiaa, niin esimerkiksi jonkun kaupungin tarpeisiin tuntuu, että olisi aika mikrokone silloin, että oletteko suunnittelemassa isompaa konetta, jolla sitten kaupungin tarpeita, sekä lämmön että sähkön tarpeita voisi tyydyttää. Tällä hetkellä mennään tällä 30 kilowatin yksiköllä, että se on nyt kehitetty, testattu valmiiksi. Me voidaan tällaisen 20 jalan merikonttiin varustella kolme turbiinia, 320 kilowatin turbiini. Siis 90 kilowattia. Melkein 100 kilowattia saadaan sitten kolmesta turbiinista, mutta yhtä lailla sitten 40 jalan pitempi merikontti tästä, niin me saadaan sinne 6 turbiinia. Nämä on helppo tuoda, nostaa paikalle, nämä on toimintavalmiita yksiköitä. Voidaan asettaa rinnan 40 jalan merikonttia, jolloin saavutetaan jo sitten merkittävää sähköntuotantoa. Eli semmoinen pari-kolme tämmöistä konttia ja jokaisessa kolme tämmöistä, ja sillä jo pienen omakotialueen tai kerrostalo jo lämmittää ja sähkön tarpeen tyydyttää mainiosti. Oikein mainiosti, että itse asiassa tällä yhdelläkin koneella, mitä on nykyisin omakotitalo energiakulutus, niin tällähän kattaa jo toistakymmentä omakotitaloa per turbiini. Se on oikeastaan aika hyvä mittasuhde maalikolle, että jos toistakymmentä omakotitaloa tämmöisellä yhdellä pystyy lämmittämään. Ja sitten tietysti se lämpöenergia, mikä siitä tulee, mikä voidaan kaukolämpöverkkoon esimerkiksi laittaa, niin se on aika merkittävä kyllä semmoinen sen hyödyntäjä. Ja se hyötysuhde on valtavan hyvä, näin maalikonkin näkökulmasta katsottuna. Joo, mutta sitten mennään kaikkein ehkä vielä yhtenä mielenkiintoisempaan tämä hintapuoli, että minkälaista, missä hintaluokassa tämmöinen nyt sitten on, te olette tehnyt valtavasti työtä ja kustannuksia on ollut, että avustustakin olette saanut siihen, ja sitten toisaalta kun ajattelee, että bisneksessä, että se kannattavuus kuitenkin täytyy aina miettiä, niin ostajan näkökulmasta, niin minkälainen on tämmöinen hintakuvio, voitko sä sitä vähän avata? Joo, eli hintakuviota voisin avata sen verran, että karkeasti tällainen varusteltu voimalaitos yhdellä turbiinilla, niin ollaan varmaan siellä reilu 70 000 euroa, mutta sitten jos varustellaan kolme turbiinia, niin me saadaan yksikköhintaa alemmaksi per yksikkö, koska me voidaan integroida samaan sähkökeskukseen kolmen turbiinin ohjaus, samoin kuin tehoelektroniikkaan. Paineistusyksikkö kykenee tuottaa kaikille kolmelle, sitten se tulee edullisemmaksi siellä. Okei, 70 000 luokkaa. Joo, ei se ihan näin maalikonkaan näkökulmasta katsottuna, jos ajattelee. Tietysti sitten kun tulee lisää turbiineita, niin sittenhän tietysti hinta nousee samassa, ei ihan samassa suhteessa, niin kuin sanoit äsken. Että itse asiassa hinta alenee, jos tulee lisää turbiineita. Eli jos on kolme turbiineja tässä konttilaitoksessa, niin per yksikkö hinta tulee alemmaksi. Niin tietysti, koska ei tarvitse enää, että logistiikkaa tai sähköistä puolta ei tarvitse enää niin kuin uudelleen sitten rakentaa. Eikä siihen. Eikä paineistus, että se saadaan hyödynnettyä sama paineistus myöskin kolmelle turbiineille. Okei, selvä. Minusta tämä kuulostaa erinomaisen hyvältä systeemiltä. Ja sitten vielä, anteeksi, nyt olen unohtanut yhden tärkeän asian. Tässä näyttää siltä, että on savupiippu. Joo, se on. Se on savupiippu. Mitä savupiipusta tulee ulos? Se on todella puhdasta kaasua, että turbiini ajetaan niin kovalla ilmaylisuhteella ja poltto on jatkuvaa täydellistä, niin turbiinin savukaasut ovat todella puhtaita. Elikkä te olette tuottamassa täysin päästötöntä energiaa. Ei täysin päästötöntä tietenkään, että kyllähän siellä aina kun voimakoneesta puhutaan, niin jotain on, mutta sanotaanko, että monta kertaa pienemmät päästöt ovat meillä kuin perinteisessä mäntämoottoritekniikassa. Verrattuna tietenkin sitten taas johonkin kivihiileen. No, niistä puhumattakaan.
No niin, sitä minä tarkoitin tässä, että tietysti jotakin tuossa, se on ilman muuta selvä, mutta että se on niin kuin lähes puhtaita kaikki. Että, ja siitä, että me menetään aina takuuseen. Siitä me mennään takuuseen, että se on juurikin turbiiniprosessissa, niin siinä saavutetaan paras mahdollinen polttohyötysuhde ja tehokkuus. Ja teillä on siitä dokumenttia ja faktaa, ja mitä te voitte asiakkaalle näyttää? Kyllä, juuri näin. Miten sitten joku VTT tai yliopistomaailma, onko tässä ollut sillä tavalla mukana? Yliopistomaailmaa on ollut hyvinkin mukana tässä, että on ollut Vaasasta Vaasan yliopistoa, sitten on ollut LUTia myöskin useita monia muitakin jossain vaiheessa kehitystyötä, että niitäkin ollaan hyödynnetty. Nyt mulla ei tule enempää tästä mieleen, voitaisiin kurkistaa tietysti tuonne sisälle ja sitten katsoa tuota ulkoista kaasuyksikköä vielä. Mutta tässä vaiheessa tämä on ollut erittäin mielenkiintoinen hetki kuulla tästä ja kannatan jo tällä tiedolla ja tällä ymmärryksellä, mitä olet tässä kertonut, niin kannatan kyllä lämpimästi tämän suuntaista innovaatiota ja kehitystä ja toivon teille kaikkia hyvää ja menestystä tässä asiassa ja toivottavasti saan tulla katsomaan sitten myöskin niitä paikkoja, kun sitten tämä kontti jonnekin viedään. Tässähän tämä on kontti, se helppo laittaa siirtolava kontti, laittaa kuorma-auton päälle ja lähtee tuottamaan puhdasta energiaa. Kiitoksia. Joo, kiitos. Ja tämä kyseinen laitos on menossa tuossa Sturmossa niin, käyttöön ja olet varsin tervetullut katsomaan sitten turbiinia toiminnassa siellä varsinaisessa ympäristössä. Sturmossen sijaitsee? Vaasassa. Vaasassa. No, ei ole kovin pitkällä matkaa, että tosi mielelläni lähden sinne ajelemaan. Ja katsellaan siellä sitten lisää, että on tosi mielenkiintoista. Kiitoksia. Noin ja tämä on ollut oikein mukava aamupäivä olla täällä Markuksen RMVT:kin tiloissa katsomassa tätä systeemiä. Ja mä luulen, että me tästä löydetään vielä monta hyvää videonpätkää, niin katsotaan sitten, miten tämä homma etenee. Kiitokset. Joo, ja mä olin Hakalan Kari ja täällä Kurikassa asustelee ja olen tehnyt näitä näyttelijähommia elämässäni, mutta kovasti kiinnostunut olen näistä kaikista tällaisista bioenergiaan liittyvistä ja tämmöistä uusiutuvaan energiaan liittyvästä energiantuotannosta. Mutta palataan. Eli tässä tuli vielä katsomaan tänne tätä kaasuyksikköä, josta se kaasu tänne sitten otetaan. On se sitten maatalouden biokaasua, metaania tai kaatopaikkakaasua. Ja tähän lyödään putki kiinni ja se lähtee tästä menemään eteenpäin. Ja tässä se paineistetaan ja tuolta lähtee sitten tuonne sisäyksikköön. Ja näin Markus kertoi mulle, että tämä on sen tähden täällä ulkona, koska periaatteessa sen lain mukaan pitää olla täällä ulkona. Se ei saa olla tuolla tilassa sisällä.